Villa Lehtoniemi. Aito Hirsitalot on rovaniemeläinen hirsitalotoimittaja. Suunnittelemme ja toimitamme yksilölliset ja laadukkaat hirsirakenteiset kodit ja vapaa-ajan asunnot juuri sinun ja perheesi toiveita sekä tarpeita kuunnellen. Villa Lehtoniemi on korkeatasoinen matkailun vuokrakäyttöön tarkoitettu kohde. Se sijaitsee kauniin Sonkajärven rannalla 30 kilometriä Rovaniemen keskustasta. Kohteen tontilla oli aiemmin huonokuntoinen maatilan päärakennus, joka purettiin pois. Sen tilalle rakennettiin uusi päärakennus samoilla mitoilla ja perinteistä tyyliä kunnioittaen. Aito Hirsitalot toimitti talon hirret ja puuosat. Päärakennuksen huoneistoala on 166 neliömetriä ja sen hirsikehikko on tehty 240 mm lamellihirrestä. Talon nurkkatyyppi on perinteinen pitkä nurkka. Aito Hirsitalojen hirret valmistetaan Lapissa napapiirillä. Me teemme hyvää ja kestävää rakentamista paikallisin voimin. Ota yhteyttä ja pyydä tarjous.